Ja itse asiassa tänään alkaa oikeudessa, hovioikeudessa, tämän Ilpo Härmäläisen lähes 30 vuotta sitten tapahtunut henkirikosjuttu. Mistä siinä olikaan kyse? No joo, mielenkiintoinen homma. Eli hovioikeus käsittelee nyt sitä käräjäoikeuden ratkaisua. Siinähän tämä Lasse Lehto, 69-vuotias Lasse Lehto, tuomittiin murhasta, eli Ilpo Härmäläisen murhasta silloin 94. Ja tämä on silleen totta kai mielenkiintoinen, että katsoo, mihin hovioikeus päätyy, että tämä Lehtohan on kiistänyt tämän henkirikoksen tyystin, ja sitten taas käräjäoikeudessa katsottiin, että siinä oli tämmöinen suunnitelmallinen, erittäinkin tarkkaan harkittu teko, joka johti sitten tämän Härmäläisen murhaan, ja tosiaan ruumis löytyi sitten lähes 30 vuotta tuon teon jälkeen. Poikkeuksellinen juttu ja seurataan hyvin tarkkaan. Ruodekoski Eetu on tosiaan siellä paikalla hovioikeudessa ja odotellaan sitä sitten, minkälaista raporttia sieltä tänään tulee. Joo, Eetu tosiaan raportoi sinne MTV-uutisten verkkosivuille tuosta aiheesta. Ja sinänsä on poikkeuksellista tietenkin, että näin vanha henkirikos, lähes 30 vuotta vanha juttu, on oikeudessa ja nyt sitä käsitellään. Mutta se siis tänään alkaa hovioikeudessa. Paljon on ollut uutisissa viime viikkoina tietenkin tämä isossa omenassa tapahtunut naisen kuolema, joka tapahtui siis siinä, kun vartijat oli hänet ottaneet kiinni ja sitten hän siinä kuoli. Kuolin syy ei ollut tukehtuminen, mutta poliisi nyt selvittää edelleenkin, että johtuiko se kuolema mahdollisesti jotenkin tästä kiinniottotilanteesta. Siitäkin saatiin eilen vähän lisätietoa. Joo, poliisi kertoo, että he tiedottivat, kysyttiin MTV-uutisista, että minkä takia he kertoivat, että ei ole tukehtunut, niin he olivat pohtineet siinä tätä rikosnimikettä. Ilmeisesti ollaan punnittu erilaisten henkirikosnimikkeiden välillä sitten. Se liittyi siihen. Tukehtumisella tarkoitettiin ilmeisesti tämmöisten nyöreihin tai huppuihin tukehtumista. Niin ja kuoleman tuottamuksena sitä nyt tutkitaan. Siinähän voi rikosnimikke vielä muuttua. No poliisi sanoi eilen, tutkinnanjohtaja oli sitä mieltä, että se kuolemantuottamus on nyt poliisin näkökulmasta se oikea rikosnimike. Että vaikea sanoa, että mitä siellä on sitten tapahtunut. Mehän ollaan saatu todella paljon niin kuin lukijapalautetta tästä aiheesta ja niitä videoita, silminnäkijävideoita on tutkittu hyvin tarkkaan. Ja siellä on jotkut tehneet sitten sellaista johtopäätöstä niistä videoista, että siinä mahallaan makuuttamistilanteessa tämän naisen eteen olisi syntynyt tämmöinen mahanesteistä muodostunut lammikko. Tai että hänellä olisi tässä ohimolla niin kuin hematoma eli mustelmaa, joka olisi tullut siitä maahan paiskaamisesta. Itse olen katsonut ne videot läpi, niin kyllä se niin kuin näyttää siltä, että ne on enemmän jotain varjoja tai tämän tyyppisiä, että vaikea sanoa niistä. Kun kuolleisuutta ei nyt tarkkaan ole kerrottu, niin näitä kysymyksiä on tullut paljon meillekin. Tosiaan niin kuin Rebekka sanoi siitä, että voisiko tässä olla päävamma siinä lattian laittamistilanteessa tai paiskaamistilanteessa tai ylipäänsä siinä hetkessä, mutta ei tähän nyt mitään vahvistusta ole saatu ja poliisikaan sitä nyt ei ole sitten tarkemmin kommentoitu tietenkään tätä kuolinsyytä. Niin, ilmoittanut vaan, että ei ollut tukehtumisesta kysymys. Niin ja ilmoittanut, että heidän mielestään kuoleman tuottamus on nyt se oikea syy, että voisi kuvitella, että jos ihminen on paiskattu niin kovin siihen lattiaan, että on tullut kunnon näkyvä päävamma, niin se voisi muuttua törkeäksi kuolemantuottamukseksi. Näinpä. Ja sitten siitähän on paljon nyt keskusteltu siitä, ja poliisikin sitä nyt varmaan selvittää tuossa, kun nyt on kuultu tätä henkilöä, joka nämä vartijat kutsui paikalle, että oliko se ylipäänsä oikeutettua se voimakeinon käyttö siinä tilanteessa. Tämähän on todella iso. Se on tosi kiinnostava, ja tämän miehen kuulusteluthan jatkuu edelleenkin. Siis jos sen kääntää nyt vaikka näin, että kuvitellaan, että siinä olisi ollut poliisit tullut paikalle, niin mulla on vaikea uskoa sitä, että poliisit olisi samalla tavalla heittänyt sen siinä sitten maahan. Et mä nyt haen vaan sitä, että kuinka se olisi ollut sittenkin ihan puhumalla kaikella muulla voimankäyttöohjeistuksella selvitettävissä se tilanne kuin sillä, millä tavalla se tehtiin ja mihin se sitten johtui. Niin, nämä on isoja kysymyksiä tässä koko jutussa. Voimankäyttötilanne kesti vielä aika pitkään, siis se kesti minuuttitolkulla. Että tavallaan tämä nyt on tosi tärkeä tutkinta siinä mielessä nyt selvittää, että oliko se voimankäyttö oikeutettua, oliko siihen edes perusteet sitten koko se jutu. Tämähän on herättänyt myös yleisössä siis todella, todella suurta niin kuin kiinnostusta ja pöyristystä. Ja luulen, että se johtuu siitä, että se voi kohdistua meihin kaikkiin. Kauppakeskuspaikkana. Ja jos joku ilmoittaa, että me aiheutetaan häiriötä, me ollaan ärsyttäviä, niin voiko joku vaan paiskata meidät maahan? Sehän on siis todella ratkaiseva kysymys myös poliisin mielestä ja se on kiva, että se tutkii. En muista ihan vastaavaa juttua, joka näin paljon olisi synnyttänyt nimenomaan kansalaisten keskuudessa tätä
asiasta syntynyt, tai siis tämmöistä niin kuin keskustelua ja sitä millä tavalla, kuinka laajasti sitä on käyty ja kuinka paljon meillekin on tullut siitä erinäistä palautetta ja kysymyksiä. No mutta hyvä, että sitä kuitenkin tutkitaan ja me sitä tietenkin tiiviisti seurataan. Eilen oli oikeudessa tämä Espoossa viime vuoden helmikuussa Haukilahdessa tapahtunut henkirikos, jossa mies Harri Puhjo syytetään, että murhas entisen naisystävänsä. Mm-hmm. Hänelle tehtiin mielentilatutkimus, todettiin, että oli kuitenkin siis syyntakeinen. Mutta eilen tämä mies pääsi ensimmäisen kerran ääneenkin siellä, halusi puhumaan. Joo, kiistää murhan, mutta sanoi, että totta kai olen surmannut hänet. Mutta tämä on niin kuin todella vaikea ajatella, voiko tämä miksikään muuksi kuin murraksi mennä, koska hän oli siellä odottamassa tätä uhria rappukäytävässä pitkään, oli seurannut häntä, piinannut vuoden ja sitten 30 veitsen puukoniskua, niin tekotapa sen suuntainen laatuinen, että hyvin vaikea nähdä, että menisi muuna kuin murhana. Ihan tälleen, kun sitä kokonaisuutta miettii ja hänen käyttäytymistä jo ennen tätä tekoa, tätä uhria kohtaan. Niin kuin siinä oli ilmeisesti tämmöisen niin ainakin vuoden jatkunutta vainoa syyttäjän mukaan, että siis tämmöinen niin todella pitkä kestoinen ja lähestymiskieltoakin oli ollut ja muuta. Että kovasti oli vakuutellut siellä oikeudessa, että rakastin. Niin. Kyllä, että rakkaus, niin. Kyllä. Rakkaus voi ilmetä monilla tavoilla. Niinpä, mutta aika traaginen tapaus joka tapauksessa, mutta siitä tulee tuomio myöhemmin. Ja herätti paljon tietenkin tästä vainoamista keskustelua. Hyvä on, että siitä keskustellaan. Kyllä, niin siitä pitää keskustella. No, tänään jatkuu rikospaikka taas alkaa uusi kevätkausi. Studiossa aika kova vieras. Joo, kausi alkaa keskusrikospoliisin päällikön Robin Lardotin haastattelulla. Ja varmasti puhutaan järjestäytyneestä rikollisuudesta, Ukrainan sodasta. Tuleeko sieltä järjestäytyneelle rikollisuudelle aseita vai eikö tule, ja pari muutakin teemaa siinä on esille. Että tulee varmasti kiinnostava haastattelu, ja sen lisäksi meillä on rikospaikan juttuna tämä Kannelmäen takaluukkumurha sieltä vuodelta 2019, missä poliisi käytti erittäinkin harvinaisia salaisia pakkokeinoja, ja puretaan vähän sitä juttua, millä tavalla se tutkittiin. No voitko jo vähän avata sitä, että mitä erityisen poikkeuksellisia salaisia pakkokeinoja siinä käytettiin? No asuntokuuntelu oli se, ja siitähän saatiin aika keskeistä näyttöä tuohon juttuun. Ja voidaan me sekin kertoa, että murharyhmä jatkaa tällä kaudella aina ajankohtaisen teeman käsittelyllä. Eli on joku ajassa kiinni oleva juttu, selkeä tapaus, keissi, ja me aloitetaan tänään murharyhmässä Teitsen murharyhmän, niin Mika Mooringin tapauksella. Ja puhutaan vähän sitä, miten haasteellinen se on poliisille, kun Mooring kiistää kaiken, ja millä tavalla se tutkinta siellä maasti etelee, kaksi henkirikosepäilyä ynnä muita rikoksia. Joo, siinä on kiinnostavaa keskustelu luvassa, koska todellakin henkirikoksesta epäillään itse asiassa kahdestakin, ja ruumiit on kateessa, niin siinä on vähän haastetta poliisille sitten sitä selvittää. Kyllä. Tätä joka tapauksessa tänä iltana kello 22.35 rikospaikassa, ja tuon ohjelmahan näkee myös MTV-katsomosta. MTV-uutisten verkkosivulla runsaasti tietenkin rikosaiheita, ja Eetu Ruunakoski todellakin seuraa Ilpo Härmäläisen murhaoikeudenkäyntiä, joka alkaa siis tänään tuolla Turun hovioikeudessa.